Mitä se on, mitä sä laulat? Me lauletaan ensin suomeksi ja sitten ruotsiksi. Ja sä saat aloittaa. Te saatte seurakunnan olla mukana tässä, koska lapset tykkää liikkumisesta ja me liikutaan kanssa mukana. Miten keretään, mutta noussaa taputtamaan. Jeesuksen rakkaus on niin ihmeinen. Jeesuksen rakkaus on niin ihmeinen. Jeesuksen rakkaus on niin ihmeinen. Rakkaus ihmeinen. Niin korkea, ettei voi ylittää, niin syvä. Ettei voi alittaa, niin laaja. Ettei voi ohittaa, rakkaus ihmeinen. Nyt ruot! Jesus Charlie, är så underbar. Jesus Charlie, är så underbar. Jesus Charlie, är så underbar. Kärlek så underbar. Så här. Så hög, jag kan ej gå över den. Så lång, jag kan ej gå under den. Så vid, jag kan ej gå ut ur den. Kärlek så underbar. Jesus Charlie. Så underbart, Jesus kärlek är så underbart, Jesus kärlek är så underbart, kärlek så underbart.